Moi. Ei se osu. Oho, oota. Oota ihan sekunti. Noniin nyt. Noniin mitä? Mä ollaan Leijun kanssa kuvaamassa. Moi. Nyt lähtee päkkäriin. Ais mä vaan kipeän täällä pleikkimässä. Tsekko! Nyt kauan. Nyt tästä tuohon. Sauva sirkan laulu kantautuu keittiöstä maan. Taivas ja taivas on maa, horisontista en selvää saa. Joku janoaa aamulla ammoin kertomaan tarinaa, jota muistaen. Mä koitan kyselylomakkeeni täytää, soittaa työpaikkaa. Sudet lihani haukkaavat ja liskot taivaalla laukkaavat. Vanha ystävä huutaa nyt joskaa, systeemi käyttää ruoskaa. Taivas sylkee tuli nuoska, poika jauhaa myrkkynuuskaa. Salaa vanhemmilta katoaa ja matkaa kohti Tanskaa. Koita jää! Ei mitään Janne Klaikkänen tähän tarvii. Ai pylly. Oikeesti. Janne Klaikka. Ei oo pokko. Okei. Hieno kuvaus. Taiteellinen. Janne Klaikkänen. Ei mitään Janne kuvauksia. Tsekkää. Tosta sulukoistusta. Mene hyvä. Sauva sirkan laulu kantautuu keittiöstä maan. Taivas ja taivas on maa, horisontista en selvää saa. Joku janoaa mun ammon kertomaa tarinaa, jota muistaen. Mä koitan kyselylomakkeeni täyttää, soittaa työpaikkaa. Sudet lihani haukkaavat, liskot taivaalla laukkaavat. Vanha ystävä huutaa nyt juoskaa, systeemi käyttää ruoskaa. Taivas sylkee tuli nuoskaa, poika jauhaa myrkkynuuskaa. Salaa vanhemmilta katoaa ja matkaa kohti Tanskaa. Kulutusyhteiskunta osti vaalimani aatteen ja myi sen takaisin keräilysarjana ja ne hintaa nosti. Kun ihmiset kerran osti, buumina ja sitä kesti. Ei kauempaa ja aate nyt komerossa maatassa. Oh fuck! Tehdään se uudestaan. Yo!
Tää on vähän vaikea. Otetaan yhdet rappuset. Paha se on muuten hullu.